Taas on papiska edennyt ainakin rekisterikilven verran. Aini penkki. Ketjusuoja. Penkkiin jätettiin vähän tämmöstä ajanpatinaa. Täältä kun sitten penkin mekanismilla aukastaan näin. Wow. Tuturi. Siellä on ruosteinen penkki. Takaiskareiden ehostus olisi tulossa samaa kuin etuiskareihin. Eli vähän kromia, mustaa ja liukuputket, NS-liukuputket kromisia tai kirjoitettuna. Yeah. Sitten pitää tehdä tämmönen pieni empiirinen tutkimus. Jos tätä venyttää takaiskarin jousta, niin saanko me tätä ensinnäkään venytettyä? Ja tuleeko siitä edes yhtään sen jäykempi siitä perästä? Ja saako sitä enää kassaan sitä iskarista venyttää? Nyt on viimeisen välin viritys. Tänne puolelle 10 mm alue. Se menee tuosta mukavasti switchait. Ja sen voi laittaa sitten tai varmistaa lukkopihdeellä. Näin. Sitten tänne toisen päähän 13 mm lenkki, mikä ei mahu sieltä näin läpi. Näin. Ja se pyöritetään tuohon jouseen. No niin, se tuppi olisi valmis. Jousen pituus on tällä hetkellä 7 senttimetriä suunnilleen. Katsotaan saanko me nyt aikaiseksi plastista muodonmuutosta, kun tästä ruvetaan rullailemaan. Voiko jousulle tulla plastinen muodonmuutos? Kai sille voi, jos odotetaan, että se alkuasento, missä tällä hetkellä on se vakio. Ja jos se ei palaudu enää tämän venityksen jälkeen, se on vakio, niin eikö se ole silloin plastista muodonmuutosta? En minä tiedä, minä mikään vitun insinööri ole. Joo, mut sit pyöritään. Wow. Kato, sieltä olisi jo karannut. Onneksi oli lukkopihti. Onkohan ne tarpeeksi kirja? Vähän kuumottaa kyllä nyt toi, että lähteekö tästä. Pitää keksiä jotain. No, en tiedä. Laita tommosen puukilon siihen varmistuksessa. Liikö tosta mitään hyötyä? Väärä suunta. Missä me nyt on? Parisenkymmenessä, 21 ja repeat. Taas se suunnilleen sentin verran venny 17,5 18,5. Tulihan sitä vähän pitemmin. No niin, pitäähän se tähän toiseenkin kokeilla. Kerran äsken onnistui niin hyvin. Missäs mun varmistustyökalu? Kesässä. Tuo on varmistustyökalu. Tässä on pituutta. Tämä on siellä 22 senttimetrissä. Tässä oli se äskeinenkin ja sentti saatiin sitä lisää pituutta. Jossa on siinä hetken ollut. No niin, eiköhän se ole siinä hautunut ja eihän tarpeeksi kauan. Sitten vapautetaan ja kutsutaan tulokset. Vähän jänskettää. Eli mistä me aloitettiin tässä? 17 ja puolesta. Ja tulos on no 18. Vähän vähemmän kuin edellisessä. No ei se haittaa. Niistähän tulee keskiarvo niistä iskareista, kun on toisella puolella vähän jäykempi ja toisella vähän löysempi, niin näistä tulee nyt 4,6. Pysti. Siinä se motti vaan odottaa. Tehomylly. Anne Kiini, metsuri, kauppamies, postiljoni, pastori, virkamies.